keskustelemaan toimitusketjun rahoituksesta. Minun nimi on Maria Tiilikainen ja edustan SCM Foorumin johtoryhmää Suomen osto- ja logistiikkayhdistyksessä. Joo, minä olen Lauri Hollander Opus Capitalta. Minä olen Mikko Malminen ja OP:n kaupanrahoituksesta. Tänään meillä aiheena on, mitä toimitusketjun rahoitus tarkoittaa. Voitko sinä, Lauri, aloittaa? Joo, ilman muuta. Että jos ajatellaan toimitusketjua rahan näkökulmasta, niin sinähän sitoutuu valtavasti käyttöpääomaa. Sitä sitoutuu varastoihin ja sitä sitoutuu myyntisaamisiin. Voidaan joutua odottamaan niitä omia rahoja sisään yritykseen jopa kuukausitolkulla ja sen aikaa se on sitoutunut taseessa sitten myyntisaamisiin sen raha. Ja mulle toimitusketjun rahoitus tarkoittaa ennen kaikkea sitä, että vapautetaan sitä lukittua pääomaa sieltä toimitusketjusta ja tuodaan se takaisin liiketoiminnan käyttöön, jotta toimittajat, alihankkijat voi omaa liiketoimintaa kehittää ja investoida liiketoimintaansa. Mikko? Käytännössä se on just näin, miten Lauri sanoi, että meidän työssä mietitään globaalisti sitä liiketoimitusketjua ja miten siellä sitoutuu sitä käyttöpääomaa ja miten sitä voidaan vapauttaa yritysten käyttöön. Ja yleisesti, ainakin aikaisemmin se on ollut silleen, että siellä on ikään kuin pankkina toiminut joko ostaja tai sitten toimittaja. Ja en tiedä, että onko se ihan oikea rooli heille vai pitäisikö pankin toimia rahoittajana näissä toimitusketjussa ja vapauttaa sitä kautta pääomaa. Nyt niin kuin ehkä tämmöisessä win-win tilanteessa toimittaja saisi maksun mahdollisimman nopeasti ja sitten ostaja maksaisi toisaalta mahdollisimman myöhään ja pankki toimisi tässä välissä tässä toimitusketjussa.